semmoinen vähän aihe kuin uskon kilvoitus. Katsomme vähän täältä Timoteus-kirjeestä ensimmäisestä ja luku 4:8-10. Sillä ruumiillisesta harjoituksesta on hyötyä vain vähän, mutta jumalisuudesta on hyötyä kaikkeen, koska sillä on elämän lupaus sekä nykyisen että tulevaisen. Varma on se sana ja kaikin puolin vastaan ottamisen arvoinen, sillä siksi me vaivaa näemme ja kilvoittelemme, että olemme panneet toivomme elävään Jumalaan, joka on kaikkien ihmisten vapahtaja, varsinkin uskovien. Me kaikki tiedämme, että harjoitus tekee mestarin. Ja mitä enemmän harjoittelemme, niin yleensä kaikki käy paremmin. Ja sitten maallisessakin mielessä kilpailijat harjoittelevat työkseen monetkin ammattimaisesti ja sillä tavalla. Ja se on sellaista aika rankkaa hommaakin, että voi sanoa, että on pannut itsensä likoon siihen kokonaan. Mutta Raamattu sanoo, että ruumillisesta harjoituksesta on hyötyä vähän, mutta jumalisuudesta on hyötyä kaikkeen tämän elämän aikana ja myös kerran iankaikkisuudessa. Ja sitten kun ihminen kulkee tätä elämän kilparataa, sanotaanko, että ei siinä niin hirmu kiirettä tarvitse aina pitää, mutta kuitenkin, että suunta on oikea ja että minä haluan perille, minä menen perille, se mielen tarvitsee tällä taivaallisella kilparadalla. Ja ne kyllä riittävät, että on halu perille päästä ja pysyä tiellä, että ei keskeytä matkaa ja lähde toiseen suuntaan. Että taivastien kaikki kulkijat, kilpailijat, kilpaillaan eteenpäin taivastiellä, ei keskeytetä matkaa. Se on ikävää, jos jostakin syystä matkamme keskeytyy ja menetämme yhteyden Jumalaan. Mutta Jumala on luvannut jokaiselle, joka kilpoittelee tätä tietä, on antanut elämänsä Herralle ja on tällä tiellä, niin hän on luvannut viedä perille. Sen tähden, kun Jeesus on kärsinyt ja kuollut meidän edestämme. Hän on meidän kaikkien vapahtaja ja vielä varsinkin uskovien vapahtaja. Kun me tiedämme, että uskovat on heidän sydämissään se, että minulla on apu
ylhäällä, joka minua auttaa, kun minä rukoilen. Ja minun ei tarvitse jäädä tiepuoleen, minun ei tarvitse kääntyä takaisin, vaan minä saan käydä Herran tiellä eteenpäin. Ensimmäisestä korinttolaiskirjeestä vielä katsotaan. Yhdeksäs luku, 24 ja 27. Ettäkö tiedä, että jotka kilparadalla juoksevat, ne tosin kaikki juoksevat, mutta yksi saa voittopalkinnon. Juoskaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Mutta jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa, he saadakseen vain katoavaisen seppeleen, mutta me katoamattoman. Minä en siis juokse umpimähkään, enkä taistele niin kuin ilmaan hosuen, vaan minä kuritan ruumistani ja masennan sitä, etten minä, joka muille saarnaan, itse ehkä joutuisi hyljättäväksi. Maallisissa kilpailuissa yleensä saa vain yksi sen ensimmäisen palkinnon, jos ei ole sitten toisella muulla samaa aika. Mutta taivaallisella kilparadalla kaikille on luvannuttu palkinto. Kuljetko nopeammin tai hitaammin? Että se varma palkinto sinua odottaa. Ja kun olemme useita kymmeniä, monet meistä useita kymmeniä vuosia kilvoitelleet tällä tiellä, niin tiedämme, että Herramme ja vapahtajamme pitää meistä huolta. Hän meitä ravitsee, hän meitä lohduttaa, hän meitä nostaa tämän sanansa ja pyhän henkensä kautta. Tiedämme, että maallisessakin mielessä jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa. Sillä tavalla, että ei voi tehdä niin kuin itse haluaa aina. Ja he kilpailevat vielä saadakseen vielä tämän katoavan palkinnon. Mutta me kilvoittelemme saadaksemme sen iankaikkisen palkinnon, iankaikkisen elämän. Niin kannattaa uhrata aikaansa ja kaikkea, mitä meillä on, niin Jumalalle. Ja uskovina me monesti olemme myös kasvun paikalla. Joudumme harjoittamaan joskus itsehillintääkin. Ja se on hyvä meille aina oppia sitä, että sopivassa paikassa voimme olla sillä tavalla kuin Herra meidän haluaa. Että sillä on suuri merkitys, kun ihmisten kanssa olemme tekemisissä, että me edustamme Jeesusta. Me edustamme kaikkein suurinta asiaa. Me edustamme kunnian kuningasta, Herramme Jeesusta.
Luemme vielä Filippiläiskirjeestä. 3. luku ja jakeet 12 ja 14. Ei niin, että jo olisin sen saavuttanut, tai että jo olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Veljet, minä en vielä katso sitä voittaneeni, mutta yhden minä teen. Unhoittaen sen, mikä on takana, kurottautuen sitä kohti, mikä on edessäpäin. Minä riennän kohti päämäärää, voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumuksella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa. Erikoisesti tämä, minä riennän, minä menen kohti päämäärää, voittopalkintoa, jonka Jumala on varannut sinulle ja minulle Jeesuksen sovintotyön kautta. Ja sitä sovintotyötä me saamme myös tänä sunnuntaina muistella, mitä Jeesus on meidän puolestamme ja meidän voitoksemme tehnyt. Yhtymme rukoukseen. Kiitos, rakas Jeesus, että sinä olet suuri voittaja. Herra, me kiitämme siitä, että sinä vaikka kuljit läpi kuoleman, niin sinä tulit voittajana. Ja kiitos, Jeesus, että jokainen, joka sinun uskoo, niin hän on voittaja sinussa. Kiitos, että jokainen uskova saa kiinnittää katseensa sinuun. Saa kiinnittää sydämensä taivaalliseen voittopalkintoon. Ja katsella sitä näkymää, minkä sinä annat. Kiitos, Herra, että sinä rohkaiset jokaista sisarta ja veljää, että kannattaa kilvoitella, kannattaa taistella. Kiitos, että sinä annat voimia ja viisautta ja ymmärrystä kulkea tätä tietä. Kiitos, että sinä, Herra, myös annat intoa. Herra, rukoilemme sitä sinulta, että sinä annat jokaiselle intoa, rohkeutta ja voimaa kulkea täti. Herra, jos sinä et ylhäältä anna pyhän henkesi kautta, niin meillä ei ole. Herra, itsessämme me emme voi mitään, mutta sinun kauttasi me voimme kaiken. Herra, kiitos, että Herra, meitä jokaista odottaa voittopalkinto sinun luonasi. Herra, kiitos siitä palkinnosta, joka odottaa. Kiitos, että sinun pyhä veresi puhdistaa myös tänä päivänä. Kiitos, että sinä olet kanssamme ja siunaat meitä. Herra, siunaa, Herra, jokainen mukana olija. Herra, siunaa laulajia ja siunaa Hannu-veljen puhe, kun hän tulee sinun sanastasi meille jakaa. Kiitos, että sinä olet kanssamme. Nimessäsi, amen.
paljonkin viime aikoina ollut kaikenlaisia ajatuksia mielessä tai oikeastaan kokenut, että Herra on puhunut monista asioista. Ja suoraan niin kuin elämäntilanteiden kautta ja sanansa kautta ja henkensä kautta myös tuonne sydämelle. Mutta tuossa taisi olla viime viikolla, kun tuli katsottua yliluonnollista ohjelmaa, niin siellä oli semmoista opetusta, jonka pohjalta teille haluaisitte jotain jakaa. En ollenkaan samaa juttua, voitte sieltä katsella itse David Martin, eli David Martin. Siellä oli vieraana. Ja täytyy sanoa, että en ihan kaikkia allekirjoita, mitä siinä ohjelmassa, kaikissa ohjelmassa on, mutta tämän koin, että siinä oli hyvää opetusta meille odettavaksi. Ja sitten on Raamatun sanalla näitä sitten tässä perustelemassa. Siinä oli semmoisia hyviä kertomuksia tämän ihmisen omia kokemuksia ja tässä on kyllä oppinut myös viime aikoina, että nämä kertomukset on hyviä, kun muistikulma toimii sitä kautta, että asiat liitetään mielellään hauskoihin kertomuksiin. Ja niitähän ne vanhan ajan saarnamiehet kertoivat, kaikenlaisia joko hauskoja tai hyvinkin traagisia tapauksia elämästä. Mutta katsotaan, mennyt tässä Raamatun sanaa, mutta saattaa tulla jotain muisteluita kanssa näiden asioiden pohjalta. Eli tässä on avaimia Jumalan voiman ilmenemiseen elämässäsi. Avaimia hengelliseen läpimurtoon taisi olla otsikko tuossa ohjelmassa. Ja niitä on nyt tässä mainittu 5 kappaletta. Ensimmäinen oli semmoinen kuin herkkyys. Herkkyys Jumalan äänelle. Toinen, kuuliaisuus Jumalan tahdolle, eli kuuliaisuus tehdä se, mitä Jumala on sitten puhunut, kun ollaan oltu herkkiä hänen äänelleen. Kolmas asia, nöyryys Jumalan edessä. Ja neljäs, tieto evankeliumista, Jumalan sanasta ja Jeesuksen nimen voimasta. Viides asia, myötätunto lähimmäistä kohtaan. Ja kahtellaan näitä sitten vähän yksitellen. Mutta tässä täytyy kyllä nämä 2 ensimmäistä koplata yhteen, koska näin Raamattu tekee. Eli herkkyys kuulla Jumalan ääntä ja sitten kuuliaisuus sille. Jo siellä Vanhan testamentin puolella, toisessa Mooseksen kirjassa, Jumala sanoi Israelin kansalle näin: jos sinä kuulet Herraa Jumalaasi ja teet, mikä on oikein hänen silmissänsä, tarkkaat hänen käskyjänsä ja noudatat kaikkia hänen lakiansa, niin minä en pane sinun kärsittäväksesi yhtäkään niistä vaivoista, jotka olen pannut egyptiläisten kärsittäviksi, sillä minä olen Herra, sinun parantajasi. Jos sinä kuulet ja teet, ja sitten oli, jos tarkkaat hänen käskyjensä ja noudatat kaikkia hänen lakiansa. Eli Mooses antoi Israelille nämä lait ja säädökset. Ja sanottiin, että joka niitä noudattaa ja ne pitää, hän on niistä elävä. Eli ihan oli mahdollisuus pelastua niiden kautta, mutta tiedämme, että ei se nyt sitten onnistunut meitä ihmisiltä, meidän ihmisten heikkouden tähden, ei se lain huonouden tähden. Ja Jumala antoi sitten toisen, paremman liiton niin juutalaisille kuin meille sitten pakanoille. Eli mekin päästiin mukaan kuvioon. Ja Jeesus täytti tämän lain meidän puolestamme. Se, että me emme pystyneet sitä täyttämään, tarkoitti se, että me olemme sitä rikkoneet, eli kaikki olemme syntisiä. Ja tämän synnin täytyy Jumalan poistaa, että hän voi pitää meihin yhteyttä ja me voimme pitää häneen, että meillä on yhteys keskenämme.
Mutta tämä ei ollut sitten se koko juttu, niin kuin täällä on aikaisemminkin ollut puhetta, vaan Jumalan tarkoitus oli se, ja tarkoitus on, että me nyt puhdistettuna synnistä voimme olla hänen omiaan, ja hän voi antaa oman henkensä meille voimaksi noudattaa hänen tahtoaan. Ei niin, että meidän pitäisi nyt kaikki nämä seremonialait sitten pitää, mitä siellä Mooses antoi israelilaisille. Siitähän Paavali sitten teki selväksi meille, tai silloin jo päättivät siellä Jerusalemissa, että pakana kristittyjä meidän ei tarvitse nyt sitten ruveta juutalaisiksi ihan ympärileikkausta ja kaikkia siitä eteenpäin tapahtuvia asioita noudattaen. Mutta silti tämäkin lupaus, joka tässä oli, että jos noudatetaan noita Jumalan käskyjä ja säädöksiä, niin ei tule mitään Egyptin vaivoja meille. Ja siellä laissa on myös paljon tätä ihan hygieniaa opetettu, josta silloin, eikä vielä 1800-luvullakaan sivistyneet länsimaat tienneet mitään tai ymmärtäneet. Ja sitten vasta nyt meidän päivinämme suurin piirtein 100 vuoden sisällä on sitten ruvettu ymmärtämään tämän asian päälle, joka Jumala jo ilmoitti juutalaisille. Ja sanoo, että ei tule sitten Egyptin vaivoja, koska minä olen Herra sinun parantajasi, kun minä opetan teille, miten nämä asiat menee. Ja nyt me sitten Uuden liiton uskovina, Pyhän Hengen ohjaamina luemme Raamattua. Pyhässä Hengessä on tämä kirja kirjoitettu ja Pyhä Henki sitä meille avaa. Ja myös haluaa näyttää sitten, mikä on meille hyvä. Ihan ottaa sieltä Jumalan viisaudesta, jota hän on lakiinsa laittanut. Vaikka meidän ei tarvitse lain alle mennä siinä mielessä, emmekä vaikka kuinka olisimme lain alla, niin sen kautta voi pelastua. Vaan me katsomalla Jeesuksen ja hänen uhriinsa saamme synnit anteeksi ja taivas toivon, uskoen Jeesukseen, me pelastumme. Mutta kuuliaisuus on yhä voimassa. Me saamme herkästi kuunnella, mitä Jumala sanassaan meille sanoo ja opettaa. Ja saamme herkästi kuunnella, mitä Pyhä Henki meillä erilaisissa elämäntilanteissa ihan arkipäivässä sitten sanoo johdatuksena asioissa ja tilanteissa. Ja vaikka me olemme Jeesuksen vapauttamia synnistä ja tästä maailmasta, niin vielä siellä kumminkin sitten Pietarikin meitä opastaa, että olkaa alamaisia kaikille inhimilliselle esivallalle, Herran tähden. Ja meidän tulee olla kuuliaisia ihan laille, että ei mennä niin vapaiksi sitten, niin kuin joku sanoi, kun kehotti semmoisen kauhean asiaan kuin rukoilemiseen, että minä kun olen vapaa, niin ei minun tarvitse sitten totella tässä asiassa. Mutta sanopa se poliisille, kun tulee pysäyttää ja olet ajanut ylinopeutta, että no kun minä olen niin vapaa, Herra on minun vapaa, en minä teidän sakkolapuista nyt välitä. Eli ei mennä metsään nyt tässä vapaudessa, vaan ymmärretään, että me ollaan vapaita synnin orjuudessa. Meidän ei tarvitse lihan himoja noudattaa. Olemme vapaita noudattamaan Jumalan tahtoa. Syntisinä emme pysty, vaikka haluaisimme. Siellähän Paavali kuvaa sitä tilannetta, mikä meillä saattaa olla. Että halu olisi tehdä hyvää, mutta ei pystytä, kun ollaan synnin orjia. Ja Herra on tästä meidät halun vapauttaa. Ja siellähän on sanottu sitten myös se, että Herran Jeesuksen Kristuksen kautta me pääsemme tästä huonosta tilanteesta nousemaan katsomalla Jeesukseen, koska hän on meidän pelastajamme, hän on meidän vapahtajamme ja Pyhän Hengen voima meitä auttaa. Viides Mooseksen kirja sanoo näin, jos kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä, eli ollaan kuulolla herkästi, mitä Jumala haluaa meille sanoa, mitä hän haluaa meitä ohjata. Pidä tarkoin hänen käskynsä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, niin Herra sinun Jumalasi asettaa sinut korkeammaksi kaikkia kansoja maan päällä, ja kaikki nämä siunaukset tulevat sinun osaksesi ja saavuttavat sinut, jos kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä. Eli sama periaate on meillekin, vaikka tämä nyt on Israelin kansalle. Että jos me kuulemme Herraa, olemme kuuliaisia hänelle, herkästi haluamme kuulla hänen ääntään, niin siitä seuraa mitä?
Että joudumme olemaan surkeasti alasina hirveässä semmoisessa orjallisessa tilanteessa. Ei vaan, me saamme siunausta. Siunattu olet siinä kaupungissa ja siunattu olet kedolla. Siunattu on sinun kohtuusi hedelmä, maasi hedelmä ja sinun karjasi hedelmä. Raavaittesi ja vasikat ja lampaittesi karitsat. Siunattu on sinun kodisi ja sinun taikina kaukalosi. Siunattu olet tullessasi ja siunattu olet lähtiessäsi. Herra antaa sinun voittaa vihollisesi, jotka nousevat sinua vastaan. Yhtä tietä he lähtevät sinua vastaan, mutta seitsemää tietä he sinua pakenevat. Herra käskee siunauksen seurata sinua jyvä aidoissasi ja kaikessa, mihin ryhdyt. Hän siunaa sinua siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa. Eli kuuliaisuus, Herran äänen kuuleminen on avain siunauksiin elämässämme. Mutta sitten jos me haluamme olla vapaita tästä kuuliaisuudesta, niin sitten se sama homma pätee edelleen, että joudumme kirouksen alaisiksi. Ja siitähän Herra haluaa meidät pelastaa. Mutta nytkin jälleen tänään, kun olemme ehtoollisena, niin näissä asetussanoissa meitä varoitetaan, ettei kelvottomasti oteta näitä asioita, ei kelvottomasti syödä Herran ruumista ja verta, erottamatta sitä muusta. Eli kun olemme kuuliaisia Herralle, me saamme kokea hänen antamansa siunausta, mutta jos me kovetamme sydämemme ja teemme oman mielemme mukaan, ajattelemme oman mielemme mukaan, niin siitä on huonot seuraukset. Ja näistä Herra meitä sanassaan varoittaa ja haluaa ohjata meidät sinne siunauksen polulle, siunauksen tielle, koska hän on hyvä Jumala ja hän tahtoo meille hyvää. Ja muistamme, niin kuin täällä esille tuonne, että tuo israelilaisillekin laki annettiin, kun heidät oli vapautettu Egyptin orjuudesta, että he saisivat tuon vapauden pitää. He eivät jälleen joutuisi orjuuteen. Ja meillä on vielä sitten parempi liitto ja tuo vapauden laki Kristuksessa on sitten meillä se meidän lakimme, joka meitä ohjaa eteenpäin. Eli tämä oli nyt sitä herkkyydestä ja kuuliaisuudesta näistä kahdesta ensimmäisestä kohdasta. Ja kolmas oli tämmöinen ihan asia kuin nöyryys. Ei se nyt se aamen ja hallelujaa tullutkaan sieltä, mutta ymmärrän, että se tuli. Kaikin pinnistyksen ja ponnistuksen sait nieltyä. Okei, eli näissä Jumalan asioissa usein mennään ihan täysin eri suuntaan kuin maailmassa yleensä. Ja esimerkiksi jotkut porukat järjestää Pride, eli ylpeyskulkueita. Että me olemme ylpeitä siitä, mitä me olemme. Että tämmöisiä me olemme ja olemme ylpeitä siitä. Ja sana sanoo Jaakobin kirjeessä 4. luku 6. tai 4. luvussa. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Olkaa siis Jumalalle alamaiset, mutta vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Ylpeys on itseriittoisuutta. Minä tarvin mitään. En toisilta ihmisiltä, enkä Jumalalta. Kyllähän tässä pärjätään. Ja kun näistä uskon asioistakin on puhe, niin usein ihmiset tuo semmoisen kannan esille, kun että kyllä sitä pitää ihmisen itse hoitaa asiansa. Ei siinä tarvita mitään jumalia ja toisia. Että kyllä se pitää itse niin kuin hoitaa nämä. Ajatellaan, että ihminen voi jollakin tavalla sitten itse pelastaa itsensä. Että me ymmärrämme, että se on mahdotonta, mutta semmoinen ajatus vaan on tässä maailmassa. Mutta kun me tajuamme asiat oikein, niin me ymmärrämme, että me tarvitsemme Jumalaa kaikkeen. Jokainen hengen veto on hänen armoaan. Puhumattakaan sitten kaikesta muusta. Ei ollenkaan, kun tälle iälle pääsee, niin itsestään selvä, että tässä ollaan terveitä. Rupeaa olemaan kaikenlaista pientä raihnautta ja semmoista ikävyyttä tuolla siellä sun täällä. Mutta terveys on Jumalan lahjaa. On Jumalan armoa, että saamme olla pelastettuja.
on Jumalan armoa, että pääsemme tässä kilvoituksessa eteenpäin, josta Onni puhuu. Me tarvitsemme Jumalaa kaikkeen, mutta jos olemme ylpeitä, niin haluamme sen kieltää. Tässä tämä David kuvasi sitä asiaa, että se on niin kuin akussa on plusnapa ja on miinusnapa, ja sitten niiden välillä syntyy jännite ja homma, ja sitten on sähkövirtaa käytettävissä. Ja samoin magneetissa, siinä on, jos pannaan, yritetään kahta plusnapaa yhteen, niin ne hylkii toisiaan, samoin miinusnavat, mutta kun on plus ja miinus, niin ne vetää toisiaan puoleensa. Samoin kun meillä tämä homma toimii, että kun me ymmärrämme, että me tarvitsemme Jumalaa, niin Jumalan yltäkylläisyys sitten tulee meille, hänen apunsa, ja hän mielellään meitä auttaa. Mutta jos meidän asenteemme on se, että en minä tarvi Jumalalta mitään, kyllä minä nyt tässä pärjää, kiitos pelastuksesta, tässä nyt yritän sitten nämä hommat hoitaa omin päin ja sillä viisaudella, jota hän on antanut, että tässä mennään nyt. Ja näissä hengellisissä kuvioissakin joskus tilanne on tämmöinen, että Jumalalla on vain se sitten meidän suunnitelmien siunaajan rooli. Mutta kun me ymmärrämme alkaa päälle, että me tarvitsemme kaikessa Jumalaa, niin kuin Jeesus sanoi, että ilman minua te ette voi mitään tehdä, niin silloin se Jumalan, tai me olemme se miinusnapa, joka vetää se Jumalan positiivista vaikutusta puoleensa. Tuli tuossa akkuhommasta mieleen, että oletteko nähnyt semmoista tasa-arvoista akkua, jos on kaksi plusnapaa tai sitten kaksi miinusnapaa. Kun avioliitto on semmoinen, että siellä on mies ja nainen, vastakkaisia sukupuolia. Ja nyt sanotaan, että semmoinen tasa-arvoinen avioliitto on sitten missä on vain kaksi samaa sukupuolta olevaa. Eli kun ymmärretään tämä periaate, niin tajutaan, että mitä hölmöä tämä on, mitä meillä yritetään syöttää, mutta että semmoinen akku ei toimi, jos on kaksi samanmerkkistä napaa. Okei, nyt mentiin näihin napa-asioihin, mutta en mennyt sen alle. Okei, neljäs asia on tieto. Ja siitä Joosualle sanottiin näin, älköön tämä lain kirja sinun suustasi poistuko, vaan tutkistele sitä päivät ja yöt, että tarkoin noudattaisit kaikkia, mitä siihen on kirjoitettu, sillä silloin sinä onnistut teilläsi ja silloin sinä menestyt. Ja tässä on koko ajan nyt sitten kysymys siitä, että me saamme Jumalan voiman kokea elämässämme. Ei vain niin, että me menestymme nyt tässä maallisesti tai muuten, tai menestymme kilvoituksessa, vaan että saamme Jumalan voimaa kokea. Ja kun meillä on tieto siitä, miten Raamattu kuvaa meille Jumalan tahdon ja hänen suunnitelmansa, joka sitten toteutuu Jeesuksessa. Eli koko Raamattu keskipiste ja punainen lanka on Jeesuksen persona ja työ. Hän on se, mihin vanha testamentti tähtää ja mistä vanha testamentti kertoo. Niin kuin hän itse sanoi, että minusta on Mooses ja profeetat kirjoittaneet. Ja hän on tuonut meille sitten ymmärryksen ja tiedon Jumalasta. Ja kun me ymmärrämme ja tämä tieto saa meidät täyttää, mitä Jeesus on, niin sitten meidän uskomme myös toimii. Sen on mahdollista toimia. Usko tulee kuulemisesta, kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja siksi on tärkeää, että me täytämme itsemme Raamatun sanalla. Älköön tämän lainkirja sinun suustasi poistuko, vaan tutkiselle sitä päivät ja yöt. Eli me tutkitaan sitä, tässä sanotaan päivät ja yöt. Ja älköön se poistuko sinun suustasi, eli me myös puhumme sitä.
Jeesus on meidän vapahtajamme. Hän on pelastajamme, parantajamme. Hän on lihaksi tullut Jumalan poika, Messias, vapahtaja tälle koko ihmiskunnalle. Hän on hyvä paimen, seurakunnan pää. Hän on ihmiskunnan tuomari. Hän on rauhan ruhtinas, joka viimein tuo maailmaankin rauhan. Hän on kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Eli Raamattu kertoo, kuka ja millainen Jeesus on. Raamattu kertoo, miten hän tänne syntyi konkreettisesti. Miten hän kärsi ja kuoli, ylös nousi ihan konkreettisesti historiallisena tosiasiana. Ja kun me ymmärrämme ja näemme, että meillä on pelastaja ja vapahtaja, joka ihan konkreettisesti tulee laittamaan tämän maailman asiat kerran kuntoon. Kohta pian, milloin vaan, hän tulee noutamaan omansa pois tästä maailmasta. Se on konkreettinen historiallinen tapahtuma, joka on hyvin lähellä. Ja saamme valmistautua sitä varten. Ja sitten saamme olla Karitsa häissä siellä yhdessä hänen kanssaan, Karitsa morsiamena. Ja sitten sieltä tullaan laittamaan tämän maan ja maapallon asiat kuntoon. Ja 1000-vuotinen valtakunta. Tämä kaikki on edeltäkäsin meille kerrottu Raamatussa. Ja tätä me saamme tutkistella. Ja se saa meidät täyttää. Ja kun se meidät täyttää ja sydämemme on täynnä sitä, niin suukin puhuu sydämen kyllyydestä. Ja silloin nämä hommat alkaa toimimaan elämässämme. Viides asia oli myötätunto. Matteus 9, 35 ja 36. Ja Jeesus vaelsi kaikki kaupungit ja kylät ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista raihnautta. Ja nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli, kun he olivat nääntyneet ja hyljetyt niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Eli Jeesusta liikutti sääli ihmisiä kohtaan. Tämä nyt taas menee ihan päinvastoin, kun tässä maailmassa sanotaan, että sääli on sairautta. Erällä työpaikalla joku työkaveri sitä aina hoki silloin tällöin, että sääli on sairautta. Jätkä sen, kun porskuttaa tyyliin. Heikot sortuu elontiellä, mutta jatka sen, kun porskuttaa. Eli tämä on sitä ylpeyttä myös, mitä meillä on. Mutta Jumala, hän meitä on säälinyt ja antanut meille rakkaudessaan poikansa, oman poikansa. Tässä hänen uskoen emme huku, vaan saamme iankaikkisen elämän. Jeesus, kun hän täällä vaelsi, hän näki nämä ihmisjoukot ja näki siellä myös yksittäiset ihmiset. Matteus kertoo myöhemmin, miten siellä kaksi sokeaa Jerikon kaupungin luona huusivat sitten Herra Daavidin poika, armahda meitä. Ja Jeesus kysyi, että no mitä te haluatte, että saisimme näkömme jälleen. Ja kun Jeesus katsoi heitä, niin siellä kerrotaan, että hän sääli heitä ja ojensi kätensä, kosketti heidän silmiään, saivat näkönsä. Liikuttaako meitä myötätunto ja sääli? Eniten meikäläistä uskossa ollessa on surettanut tai oikeastaan tuottanut kipua, ihan konkreettista sielun ja fyysistäkin kipua se, kun me uskovat tai kokee uskovien taholta joskus, joidenkin yksilöiden taholta, semmoista kovuutta ja pahan tahtoisuutta. Että se on niin kuin järkyttävää. Että ymmärtää, että tuolla ihmisellä ei ole mitään hyvää tahtoa jostain syystä nyt esimerkiksi minua kohtaan. Vaan kaikki, mitä minä sanon, niin käännetään ja väännetään jotenkin toisin päin. Ja näkee, että toiset ihmiset yrittävät parhaansa ja sitten vaan ollaan ei auttamassa, vaan lyömässä hajalle sitä, mitä toinen tekee. Suurella sydämellä.
Mutta Jumalan lapsina me voimme ottaa oppia isältämme, joka osaa meitä sääliä, ja erikoisesti Jeesukselta, joka on näissä kärsimyksissä ja kivuissa täällä ollut, kiusauksissa niin kuin mekin, mutta ilman syntiä. Hän osaa meitä ja pystyy meitä säälimään, niin kuin hebrealaiskirjan kirjoittaja siellä sanoo. Olin tuossa Pohjanmaalla Jurvassa vapunaattona ja siellä keskiviikkoiltana sitten kokouksessakin, niin kuin siellä keskiviikkoiltaisin myös on rukouskokoukset. Ja ai niin, oikeastaan tässä terveisiä pitäisi lähettää koko seurakunnalle, Hanna sisarelle, tai Hanna sisareni oli menossa Tansaniaan ja soitteli sieltä matkalta sitten lentokentälle ja lähetti koko Tohmajärven kaikille uskoville terveisiä. He täällä kävivät, olivat kattotalkoissakin tuossa pikkasen joskus mukana, että muistavat teidät hyvällä. Mutta sitten erikoisesti Raili ja Esa sieltä lähetti Onnille terveisiä, kun hänen luonaan ovat olleet tuolla rajan toisella puolella käydessään sitten majoittuneena. Ja Vainiopäinensä on saarnamies, joka on palvelu Nivalassa ja Jurvassa ja Lempäälässä. Ja nyt on sitten eläkepäiviä viettämässä siellä Jurvassa yhdessä vaimonsa Railin kanssa. Ja siinä kun oli vappuaatto sitten keskiviikkoiltana, niin siinä muisteltiin, että kyllä nämä kylmiä on nämä vaput usein olleet. Ja tuli esille semmoinenkin juttu, että siellä oli nuorisolla ennen vanhaa, silloin kun minäkin olin lapsi, niin muistan tämän nykyään, kuulemma on jäänyt tapa sitten pois kuvioista, mutta silloin lähdettiin vappuaatto yönä herättelemään ihmisiä, kilkuttelemalla näitä lehmän kelloja, paukuttelemalla niitä siellä ikkunoiden alla. Ja Esakin kertoi, miten hän oli sitten lähtenyt Joupinmaassa 10 kilometriä matkaa sinne keskustaan, ihan siellä metsän keskellä asuvat, niin polkupyörällä ilman hanskoja ja oli niin hirmuinen vilu ja kylmä. Ja sitten Raili, kun sitä kuunteli, niin sanoi, ajatelkaa, sieltä Joupinmaasta lähti, ja niin oli kylmä. Eli siinä mukana, ja mä katsoin, siinä on myötätuntoinen ihminen. Ja se on jotenkin mukava katella. Hekin nyt sitten 70-vuotiaana parina varmaan 40 vuotta yli olleet yhdessä. Ja sitä riittää vielä myötätuntoa toiselle. Tämä David Martin kertoo, miten hänelle avautui tämä asia. Oli historian kylmin päivä siellä Yhdysvalloissa ja hän oli sitten, tai varoitus oli, että nyt ei saisi lähteä liikenteeseen, että siellä autot ei toimi. Ja hän sitten suurena uskon sankarina kumminkin raskaana olevan vaimonsa kanssa päätti lähteä. Ja sanoi, että ei meillä mitään hätää ole, kun meillä on tämä usko. Ja menivät hyvän matkaa, mutta sitten tuli tilanne, että auto rupesi nikottelemaan ja pysähtyivät. Auto pysähtyi sinne tien viereen ja hän sitten rukoili uskon rukoukseen ja starttasi uudestaan ja autohan lähti ja kulki 30 metriä ja sitten se stoppasi. Ja, eli siinä kun pysähtyivät, niin sen verran moottori lämmitti sitten sitä bensaletkua, että vähän sitä pääsi läpi. Ja sitten se pysähtyi ja hän näki, katsoi vaimoa ja näki sillä vaimollaan sitten semmoisen kauhun ilmeen, koska tiesivät, että tässä kuolema koittaa. En muista, mitä se nyt oli. Oliko siinä asteita sanottu, mutta historian kylmin päivä. 57 astetta miinusta, jos se nyt on näitä selsiuksia sitten. Mutta joka tapauksessa tappava kylmyys ympärillä. Ja hän ymmärsi, että mitä hän on tehnyt, että lähtenyt uhmakkaasti vaan vastoin ohjeita. Ja ei ollut siinä kohtaa sitä kuuliaisuutta. Ja sitten nosti taas sen konepälliin ja siellä konepällin takana sitten rukoili Jumalaa ja näki sen vaimonsa ilmeen ja koki myötätuntoa sitä vaimoa kohtaan. Nyt hän on itse ajanut vaimonsa, raskaana olevan vaimonsa tämmöiseen tilanteeseen ja Herra auta nyt. Ja sitten meni takaisin autoon ja starttasi ja sitten ihme tapahtui. Eli
pääsivät kumminkin sieltä kotiin. Ja hän koki, että siinä se myötätunto, jota hän koki tuota vaimoaan kohtaan, niin oli se avainasia, että se sai taivaan liikkeelle. Mekin kun katselemme toisiamme ja ihmisiä, jos me koemme sitä rakkautta ja sääliä, myötätuntoa, jota Jumala kokee ihmisiä kohtaan. Niitä, jotka ovat synnin pettämänä tuolla, saattavat olla räkäposkella ja huonossa kunnossa. Näemme, että siinä on Jumalan kuva, joka on turmeltunut, mutta Jumala haluaa sen nostaa sieltä. Niin silloin taivas on meidän mukanamme. Mutta jos me kuljemme ohi ja nostamme nokkaa ja ajattelemme, että kyllä sitä kaikenlaisia on, että kiitos Herralle, että me ei tarvitse olla tuommoinen, niin jäämme aika lailla kuivaksi. RV:ssä oli, kun illalla luin saunassa, niin Pauli Karppisen kirjoitus tästä, tai kirjoituksessa mainitsi Laupiassa samarialaisesta, miten hän on, sitä kuullut tulkintaa, että se on Laupias samarialainen on Jeesus ja majatalo on seurakunta ja sitten näitä tämmöistä hengellistä tulkintaa tästä vertauksesta, mutta sanoo, että eihän se sitä ollenkaan tarkoita, vaan siellä kerrotaan hylitystä samarialaisesta, joka sitten otti ihmisen ja ihan kovaa valuuttaa pisti tiskiin sitten parin päivän työsumman ja sitten lupasi vielä maksaa mitä enemmän kuluu takaisin tullessaan. Näki vaivaa lähimmäisen eteen ja laittoi itsensä likoon. Ja sitä Jeesus tarkoitti tällä kertomuksella. Ja sanoi tämän Pauli Karppinen, että kyllä se aikaisempi tulkinta oli helpompi. Että ajatellaan vain näin niin kuin hengellisesti näitä asioita. Mutta sitten kun mennään tähän konkretiaan tuolla arkipäivässä, niin olla siellä sitten kuulijainen Raamatun opetukselle. Nähdä lähimmäinen, kokea hänet Jumalan tavalla, niin kuin joku sanoi, että nähdä lähimmäinen Jeesuksen silmin. Siinä meillä on haastetta. Mutta tätä meidän ei tarvitse itsestämme puristaa, vaan Jumalan suunnitelma ja Raamatun sanoma on se, että meillä on vapahtaja Jeesus, joka uhrasi itsensä, että me saamme syntimme anteeksi hänen verensä kautta ja hänen henkensä ja hänen apunsa voi olla meidän kanssamme. Pyhä henki voi täyttää meidät, voimme olla hengen voimassa ja voitelussa, vaeltaa hengissä ja emme lihahimoa täytä. Eli meillä on se jumalallinen voitto elämän avain siinä pyhän hengen voimassa ja voitelussa ja näissä asioissa. Ja siksi tänäänkin, kun ehtoollista nautimme, niin ollaan rehellisiä itsemme kanssa Jumalamme edessä ja laitetaan pois väärät, ei vain synnin teot, vaan ihan väärät asenteetkin. Niissä se korjaus on tarpeen usein meidän kohdallamme. Ne teot sitten tulee perästä, joko hyvät tai huonot. Mutta kun Jumalan sanan peili saa meille näyttää, millaisia olemme ja missä tarvitsemme ehkä korjaustakin, niin silloin voimme sen Jumalan edessä nöyrinä suorittaa tässä, kun yhdessä olemme. Ja silloin Jumalan anteeksi antuu ja hänen myötätuntonsa on meidän puolellamme. Mutta voi meitä, jos poljemme Jumalan hengen kehotukset ja varoitukset jalkoihimme. Siellä Hesekiel sanoi Israelin kansalle, että, tai Jumala sanoi Hesekielille, että sanoi tälle kansalle, että minä en sääli enkä armahda enää, vaikka kuinka huutasitte. Että Jumalan säälillä ja armahtavaisuudella myös rajat on, Raamatun ilmoituksen mukaan. Mutta me voimme paeta
vielä kun kutsun kuulemme, niin Jumalan turvii ja ottaa Jeesuksessa armahdus vastaan ja Pyhän Hengen voima ja siinä mennä eteenpäin. Toteuttaa Jumalan tahtoa omassa elämässämme, koska se on Jumalan suunnitelma ja tahto meitä kohtaan, että me olemme hänen tahtonsa tekijöitä tässä maailmassa. Hänen hyvän tahtonsa ja rakkautensa lähettiläitä. Onko meillä kiitos- tai rukousaiheita tässä, kun ehtoollisella sitten käymme kohta ja rukoilemme sitä ennen?